No itse asiassa toivoisin, Sami soitti mulle, että onko tämmöistä applikaatioa olemassa tai että mihin pystyisi merkkaamaan näitä moottoripyörien huoltopäiväkirjaa. Ja siitä sitten itse kiinnostuin ja lähdettiin tutkimaan sitä, että onko tämmöistä. Ja mä päätin sitten siitä eteenpäin niin askeleet, että sovittiin, että perustetaan yritys ja lähdetään tekemään kilpailutuskierrosta eri sovellustaloille. Codemate osoitti kilpailutuksessa ja RFP-vaiheessa niin kuin sitoutumista, ymmärtämistä ja mikä se meidän keissin sen liiketoiminnallinen tarkoitus niin kuin on. Ja nämä kaikki asiat nivoutui niin kuin yhteen siinä RFP-vaiheessa ja sen jälkeen päätettiin aloittaa yhteistyö Codematen kanssa. No kyllä se meillä on yhteistyö Codematen kanssa mennyt tosi hyvin. Että ensinnäkään se, että me ollaan nähty muutaman kerran, käyty asioita läpi ja sitten kaikki on sen jälkeen niin kuin sujunut niin kuin rasvattu, että tämä homma on kyllä pelannut tosi hienosti. Heillä oli projektipäällikkö, joka tuki meidän hanketta ja heillä oli koodaajat sekä iOS- että Android-alustoille. Kaiken lisäksi tietysti backend-järjestelmään ja Codemate teki myös sovelluksen visuaalisen designin ja suunnitelman, eli hyvin pitkälle avaimet käteen toimitus. Mulle ja meidän koko tiimille tämä oli ensimmäinen mobiilisovelluskehitysprojekti. Mun mielestä onnistuttiin jo nyt monissa asioissa ja Codemate omalla ammattitaidolla sitten tuki meitä niissä asioissa, mitä me ei täysin ymmärretty. Kyllä mä lähtisin suosittelemaan Codematea. En pelkästään startup-yrittäjille, myös kokeneemmille yrittäjille, jotka lähtee vaikka ensimmäistä kertaa mobiili- tai tämmöiseen sovelluskehitysprojektiin.